Naisen elämä on hyvin mielenkiintoista. Se on monitasoista, siinä on monia erilaisia vaiheita. Ja oikeastaan isoin asia on se, että meidän tulisi osata katsoa itseämme armollisesti. Me halutaan ja etsitään elämän ajan semmoista hyväksyvää katsetta. Mutta osataanko me antaa sitä hyväksyvää katsetta myös itselle? Esimerkiksi jos ajatellaan kehollisuutta. Keho muuttuu jatkuvasti. Ja aika usein minäkin tunnistan sen, saatan nykyhetkessä olla tuomitsevaa omalle kuvalle ja omalle minuudelle. Ja sitten taas kun mä katson taaksepäin historiaan, niin mä katson, että ihan kivan näköinen tyyppi, mukava, hyvän näköinen, että miten me saataisiin tämä ajatus sitten tähän nykyhetkeen. Se vaatii harjoittelua, että me katsotaan itseämme peilistä ja ajatellaan juuri näitä positiivisia asioita. Se tarkoittaa, että meidän täytyy mentaalisesti harjoitella ja siitä syntyy hyviä tuloksia, mä lupaan sen. Tietysti myös se, että me kehutaan toista, kehutaan kavereita, kehutaan puolisoa, että hän on hyvän näköinen, hän on ihana, hänessä on niitä arvokkaita ominaisuuksia, että ne tulee sanotettua. Ja tietysti miehille sitten vinkiksi vielä, että muista kehua naistasi.